Neljä, okei, neljä. Neljä. Tollasesta. Oikeesti, mä en tinkkaa. Annat sillä kakkosen. Mä en tinkkaa. Neljä. Mulla on 3. Ei oikeesti. Okei, 3 euroa sattuu. Ei hoksi euro. 3,6. 3,6. Ei Pirkala, ei Pirkala. Ei Pirkala. Ei hoksi euro. Ei lähde kinkku. Sori, mä en halua olla pihikusipää, niinku monet näistä mun frendeistä on ehkä pihejä. Kiitti vaan jää miestä, ketään vetikin rääkin. Hoksi. Siis niin vaan mun luuriin tosta. Tää on hoksi, hei. Hoksi euro. Onko? Onko? Hei hoksi. Kane, annaks mulle kinkku? Älä et sä nyt vittu sit 4 euroa anna jostain kinkkusämpylästä. 3 euroa mulla on. Ei kun annat kakkosen sit on rauhaa. Älä anna, et anna. Okei, kiitos. Ei tos paljon ollut. Kiitos. Homo.